Moikka, mä olen Reeta ja tervetuloa Tampereen ylioppilasteatteriin. Me ollaan tulossa tutustumaan tähän ja niin kuin puvusta näkyy, ollaan myös tutustumassa punk-musikaaliin Täällä haisee häpeä, jossa myös minä näyttelen. Ja täällä meillä vieraana on 3 ylioppilasteatterin näyttelijäjäsentä. Voisitteko kertoa nimenne? No minä olen Eetu Känkänen. Meri-Maija Näykki. Harri Ahola. Ja sitten haluaisin kuulla myös, että kuinka päädyitte tänne ylioppilasteatteriin? No tossa eräänä kauniina vuoden 2010 päivänä keksin, että musta tulee näyttelijä. Ja sitten kun mä olin käynyt katsomassa näitä ylioppilasteatterin juttuja ja täällä näytti olevan tosi hyvä meininki, niin lähdin sitten messiin. Joo, mä oon harrastanut aikaisemmin sirkusta, Sorin sirkuksessa, ja sen sitten jätin tossa jokunen vuosi sitten ja sit tarvi löytää joku uusi koti. Niin mä oon seurannut kans ylioppilasteatterin tuotantoa joku sen vuoden, niin päätin sitten tulla tänne viime syksynä tulin. No, mulla kävi silleen, että mulla oli pari kaveria täällä mennyt vuotta aikaisemmin tänne ja sit hain vuonna 2007 tänne. Minkälaista on ollut toimia täällä ylioppilasteatterissa? No, tää puoli vuotta ne on tässä ehditty olemaan ja tää on ollut kyllä ihan mahtavaa. Että parasta aikaa oikeastaan mun elämästä kyllä tää puoli vuotta, mitä mä täällä on ollut. Että on päässyt kyllä tekemään kaiken näköistä, mitä ei olisi ikinä tai ainakaan vielä vähän reilu puoli vuotta sitten uskonut, että tulee tekemään. Että ihan mahtavaa meininki on ollut ja loistavaa sakkea ja hyvä fiilis ja yhteispeli. Joo, se täällä on mun mielestä kaikista parasta, että tehdään niin kuitenkin sellaisella talkoon hengellä ja yhdessä kaikki. Mä oon ollut hallituksessa nyt syksystä asti. Mä oon varapuheenjohtaja ja kurssi vastaava. Ja sitten syksyllä tehtiin semmoinen tanssiteos kuin Yksinkertaisia lauseita ja nyt ollaan tosiaan tekemässä punk-musikaalia. Ja nämä on ollut kaikki kyllä tosi mahtavia projekteja, että täällä on niin hyvä meininki. Kiva on ollut. Niin, no, täällä on saanut niinku tehdä monipuolisesti, että on tullut tehtyä niinku komediaa ja peruspukudraamaa niin sanotusti. Ja sitten nyt on ollut just vähän erilaisempaa just tanssiprokkista, missä mäkin olin ja näin. Niin. On saanut tehdä aika monipuolisesti. Se on hyvä juttu. Pääsee vähän koittamaan kaiken näköistä. Täällä pidetään kursseja ja semmosia, ettei välttämättä aikaisemmin tehdä. Tällä hetkellä teette punk-musikaalia nimeltä Täällä haisee häpeä. Minkälaista on ollut näytellä tässä projektissa? Minkälainen prosessi on ollut? Raskas. Todella raskas henkisesti ja on fyysisestikin, mutta ei niin paljon. Mutta tämä on aivan siis todella mahtava ja hieno aihe ja tärkeä aihe, mistä Taru, tämä ohjaaja, nyt sitten tämän on päättänyt tämän homman tehdä. Tämä on ihan mahtavaa ollut kyllä tehdä, mutta ihan siis hirvittävän raskasta tämä henkisesti, kun me kaivellaan niin paljon itsestä sisältä niitä juttuja, mistä lähdetään tutkimaan tätä häpeää ja näin poispäin. Raskasta, mutta terapeutista ja antaa paljon kyllä. Kyllä siinä jotenkin, kun on just tutkittu häpeää niin oman itsen kautta ja tehty just häpeädemoja kaupungilla ja näin, niin kyllä siinä on jotenkin semmoinen kynnys madaltunut aika paljon siinä häpeän suhteen, että ei jotenkin tunne sitä enää niin paljon kuin olen sitä tutkinut. Ja sitten myös toi soittaminen on ollut kyllä tosi jotenkin hauskaa soittaa yhdessä bändissä, vaikka oikein aikaisemmin olekaan porukkaa osannut soittaa. Eli te olette tehneet jotain häpeädemoja, voisitteko, tai me itse asiassa, niin voisitteko kertoa jotain mitä ollaan tehty? No voi, mä aloittaa. Siis mä tein vaan yhden demon ja se nyt oli aika moista dadaa. Että kävin vaan tuolla Tammelan torilla vähän pyörimässä ja huutamassa, mouhomassa siellä. Mutta sitähän on muilla ollut erittäin hyviä juttuja. Niin kuin. Ei se sunkin juttuja. No ei se ollut niin. Eetu voisi vaikka kertoa, koska Eetulla jaa, niin, minä, aika hyvä juttu joo. Semmoinen. Aa, minä? Jaa, ei, okei, okay, no joo. Siis joo, niin mä olin pitämässä mielenosoitusta tuolla Sokoksen edessä.
sitten. Ja nämä demothan on just sitä, että muut työryhmän jäsenet soluttautuu sinne ihmisten joukkoon ja kattelee sitten ihmisten reaktioita ja kattelee, kun muut tekee niitä yksin niitä demoja. Niin minä olin pitämässä mielenosoitusta siitä, että tamponit on kiellettävä, niitä ei saa käyttää. Tällainen mun mielestä yhteiskunnallisesti erittäin tärkeänä ja vaikeina aikoina. Joo, me ollaan siis periaatteessa kuljettu tuolla ja aiheutettu jotenkin hämmennystä, mutta toisaalta tietyllä tavalla myös ehkä iloa ja sellaista. Me ollaan laulettu bussissa ja joku on riisuutunut julkisella paikalla jotain, tanssinut tai jotain, niin se yleisestikin semmoinen ehkä hämmennyksen tuottaminen ja itsensä niin kuin alttiiksi pistäminen on ollut se pointti. Minkälaisin mielin katsoja voisi tulla katsomaan tätä esitystä? Avoimin mielin ja jotenkin tosiaan niin. Vapautuneesti ja punkisti. Ja jotenkin ei tarttua siihen punkkiin, mitä on ollut punkki silloin, kun punk on ollut, vaan että mitä punk on nyt 2011. Niin. Ja mitä se voi olla teemana, ettei pelkästään musiikki. Niin. Että nyt ei olla tulossa katsomaan pukudraamaa. Aivan. Ei. Kiitos. Seuraavaksi meillä on haastateltavana Taru, meidän ohjaaja. Voisitko kuvata kolmella sanalla tätä punk-musikaaliesitystä? Jos kolmen sanan ei tarvitse olla kolme erillistä sanaa, niin voisin vastata, että omilla raiteillaan kulkeva. Ja voin vielä lisätä, että hyvin energinen ja hauska esitys on kysymyksessä. Joo. Miten sä sait oikein idean tästä punk-musikaalista? No, mä satuin viime kesänä törmäämään sattumalta Grigori Osterin teokseen Huviksi ja haitaksi. Eli kysymyksessä on tämmöinen venäläinen lasten runoilija, joka on itse asiassa tämän teoksensa kirjoittanut jo 90-luvulla, mutta se on viime vuonna suomennettu. Ja siinä on tämmöisiä hienoja käänteispsykologisia lasten runoja. Niin mä ihastuin heti tähän teokseen ja ajattelin, että tässä on niin hyvä ja röyhkeä asenne, että tässä pitää tehdä punk-musikaali. No, mistä tämä esitys oikein sitten kertoo? Se on tosi hyvä. Joo, tämä esitys. Tämä kertoo itse asiassa monista asioista. Taustalla on, niin kuin tiedät, niin häpeän tutkimusta. Mutta tämä kertoo inhimillisyydestä. Häpeään liittyy niin monia muitakin inhimillisiä tunteita, että sitä on aika vaikea käsitellä semmosena ilman näitä muita tunteita, että ihmisyys on kysymyksessä. Joo. Ja sitten vielä viimeisenä kysymyksenä mä haluaisin kysyä, että minkälaisin mielin sä toivoisit, että tulevat katsojat tulisivat sitten katsomaan tämän esityksen? No, mulle se on ihan samantekevää, että saa tulla ihan sillä fiiliksellä kun tulee, että tervetuloa innokkaana ja avoimena yhtä hyvin kuin valmiiksi ja skeptisenä. Kiitos. Kiitos. Mä en ihan kuulu joukkoon.
Niin mä vähän ajattelinkin. Musta tuntui jo kouluaikana, että mä en ole ihan samanlainen kuin muut. Mä en ole semmonen kuin mitä olisi toivottu. Semmonen mitä opettajat olisi halunnut tai semmonen kuin mun luokkakaverit oli. Musta tuntui, että mä oon väärä. Mä aloin häpeä itteeni. Häpeä sitä, mitä mä olin, koska mä en ollut semmoinen, mitä olisi pitänyt olla. Mä en ollut semmoinen kuin muut. Kerro vielä lisää, millä tavalla sä olit vääränlainen? Mä olin liian puhelias. Mä olin liian poikamainen. Mä en sopinut siihen kiltiin ja herttäisen tytön rooliin, mitä meidän koulussa olisi pitänyt olla. Mun isäkin kysyi aina, kun mä tulin koulusta, että tappelitko? Mä olin ihan liikaa. Mä olin liikaa kaikkeen. Kuka on kuningatar?